Kruunuhaassa oli hyvä asua. Mä asuin siellä 35 vuotta. Liisan katu 19. Kirka Babitsin asui samassa talossa vaimoineen ja lapsineen. Jörg Donner asui siinä Pohjoisranta 10. Sillä oli ateljea sinne sisäpihalla. Se oli puutalo, joka oli suojeltu. Kävin siellä Donnerin kanssa ottamassa huikkaa, mutta nämä huikat on nyt jäänyt. Henry Thiel, meidän Pavarotti, istui aina savannassa. Siellä istui myös Pekka Tiilikainen ja Kyllä Kivikoski. Se tietoviisamies viisasten kerhosta. Kivikoski asui siinä Vironkadun ja Marjankadun kulmassa. Pentti Saarikoski asui hautaustoimiston Monosen talossa ja minä asuin viereisessä. Hänellä oli musta labradorin noutaja. Saarikoski oli mun kapakkatuttu, joka kävi joka päivä Haitin ravintolassa Snellmanin kadulla. Mulla itsellään oli 2 cockerspanielia, Werneri ja Kamu. Werneri itki aina, kun se jäi yksikseen, niin mun oli pakko ostaa sille kaveri, että se itku loppuisi. Siitä tuli tää Kamu. Niin se itku loppuikin. Se sai kaverin, ja ne sai rähjätä siellä kotona. Mä olin aika paljon pois kotoa, kun mä tein töitä niin paljon. Mutta se oli ihanaa aikaa, kun mulla oli ne koirat. Kyllä se oli melkein koirat ensiksi ja se hellapoliisi sitten vasta toisena. Mulla tuli siihen aikaan, kun olin yrittäjänä, käytyä näissä kuppiloissa. Nehän on kaikkein pahimpia, mitä voi ihminen tehdä. Oli 3 kruunua, 3 liisaa ja Pataessa. Se oli se Bermudan kolmio, missä pyörittiin päivittäin. Töistä suoraan Pataessaan, kun sieltä tuli mitta täyteen, niin siirryttiin 3 liisaan tai 3 kruunuun. Oli myös kikkiskerho, joka pyöri Pataessassa keskiviikkoisin kello 17. Sinne kokoontui sellainen 30 hengen ryhmä. Sitten siellä oli Paten pubi, joka oli siinä ruotsalaisen klubin alakerrassa. Siellä tuli nämä kaikki julkikset tutuksi. Ja sieltä tuli myös hyviä perheystäviä, jotka oli koiraihmisiä myös. Ja mulla oli siihen aikaan se maapaikka. Niin käytiin meillä viikonloppuisin saunomassa ja kalastamassa merellä. Kävin myös usein Jurkka-teatterissa. Jussi Jurkan äiti Emmi Jurkka piti sitä siinä Vironkadulla. Mamman pieni teatteri. Sopi 30 ihmistä sisään ja se oli aina täynnä. Se oli ihana paikka. Se piti siitä hyvää huolta. Vihdyin Kruunuhaassa. Olin iloinen, että tapasin niitä ihmisiä siellä. Juteltiin kaiken näköisiä hommia. Käytiin kuppiloissa, otettiin vähän kaljaa ja juteltiin soopaa.